No vaan morjesta, se on Tuomas täältä. Ei ole tänne kanavalle tullut hetkeä tehtyäkään mitään videota, vaan nyt ajattelin, että nyt voisi olla hyvä aika. On pöydällä nimittäin sen verran mielenkiintoinen projekti, että tästä olisi mukava vähän jakkaakin, jotta ajatuksiinsa. Eli tosiaan 3D-tulostettu moottorikelkka, radio-ohjattava, semmoinen 1:6 koko luokassaan. Ja tosiaan hommasin nämä suunnitelmat semmoiselta sivustolta kuin My Mini Factory, ja siellä Pull It Peter nimiseltä tekijältä suunnitellut tämän kelekan tosiaan palikat. Ja tässä on nyt tulosti pari viikkoa laulanut kovasti ja siinä ne alkaisi olla sitten kaikki osat ilmeisesti, mitä tähän projektiin tarvittaisiin. Täällä on käytetty joustavempaa TPU-muovia tosiaan telasto-osissaan. Sitten on vähän tuommoista lämmön kestävämpää petkimuovia moottorimountissa ja sitten on suuri osa kelekasta perus PLA-muovista sitten tulosteltu ja vähän muutamaa eri väriä siinä käytelty. Ja nämä olisi tarkoitus lyödä nippuun ja pari viikon päästä sitten meillä alkaisi ja starttaisi täällä Pohjois-Suomessa sitten semmoinen kisasarja, että ajetaan näillä vähän semmoista snowcross-tyylistä kilpailua ja sitten olisi pikkusen ilmeisesti johonkin rinteeseenkin tarkoitus nousta. Itsellä ei tämmöistä ole koskaan ollut. Parilla kaverilla täällä viime talvena jo oli ja hyviä kokemuksia näistä on tullut, että yllättävän niin kestäviä siihen nähdä, että on 3D-tulosta. Mutta laitapa kommenttia, että haluaisitko nähdä lisääkin videoita tästä aiheesta. Niin katsotaan, että jos tässä kassausvaiheessa saisi vähän kuvattua ja ottaa pikkupätkässä. Ei mitään, palatapa asiaan. Moro!